Codemate on sanansa mittainen, luotettava ja asiantunteva suomalainen ohjelmistokehitystalo. Ja jos arvostaa näitä asioita, niin voin suositella Codematea kyllä kumppaniksi. Seclion Oy, Harri Wahlroos, toimitusjohtaja. Seclion Oyssä on 2 liiketoiminta-aluetta, eli tuotetaan turvallisuusalan asiantuntijapalveluita ja Spotilla ohjelmistopalvelu. Meidän ohjelmistopalvelun asiakkaat on erittäin heterogeeninen joukko, ihan suuryrityksistä, korporaatioista, isoja julkisia toimijoita ja sitten pienyrityksiin. Ja he kaikki arvostaa helppokäyttöistä, modernia, joustavaa pilvipalvelua. Kun me lähdettiin käynnistämään meidän ohjelmistoliiketoimintaa, niin meidän strategia oli se, että rakennetaan pikkuhiljaa omaa tiimiä ja tuetaan sitä tiimiä ulkopuolisella palveluntuottajalla, ja tällöin valittiin Codemate meidän kumppaniksi. Kartoitimme useita toimijoita markkinoilla, kun harkitsimme, kenet valitsimme tähän kumppaniksi, ja heti alusta asti mulle syntyi semmoinen mielikuva Codematesta, että voi luottaa siihen, että homma tulee toimimaan. Me ollaan saatu Codematen asiantuntijoilta hyvää palvelua nimenomaan arkkitehtuurikonsultoinnissa auttamaan meitä tekemään oikeita valintoja, ja heiltä on aina löytynyt riittävä osaaminen meidän ohjelmiston eri osa-alueille. On se sitten ollut mobiilikehitystä, back-end-kehitystä, eri teknologioilla, mitä me käytetään. Mä voin suositella Codematea kaikille, jotka arvostaa suomalaista, laadukasta, luotettavaa ohjelmistokehityksen asiantuntijaa.